portaat. Näin sen tuossa nyt siis neljättä kertaa. Sitten mietin, että mä olin ilmiselvästi se, joka varmaankin siinä tota esiraativaiheessa eniten niin kuin puolsi teidän palkitsemista, mutta että mistä mä niin kuin siinä tykkäsin kovasti, niin oli ensinnäkin se, että tällaiset kilpailuun tarjotaan niin kuin tanssielokuvaa, joka on musta erittäin raikas ja erilainen lähestymistapa ajatellen koko tätä kilpailua. Totta kai portaissa toi mysteeriteema oli hyvin niin kuin ehkä kaikkein niin kuin jopa löyhin, mitä koko kisassa löytyy, mutta sillä nyt ei ole sinänsä merkitystä, koska ei tässä arvioitu muitakaan nyt pääosin sen mysteeriteeman kautta, vaan niin kuin sen yleisen tekemisen. Musta tämä oli jotenkin niin kuin vaan jotenkin viehättävä ja raikas. Ja se, miten se lähtee liikkeelle niin, että se voisi olla vielä niin kuin traditionaalinen lyhyt elokuva. Ekat askeleet, ekat portaat, eka pyörähdyskin voi olla vielä niin kuin oikeampaa lyhyt elokuvaa, mutta sitten tytöt istuu siihen ikkunalaudalle. Siitä niin kuin lähtee se tanssielokuva liikkeelle. Se alkaa tosi hienosti se, että se tanssillisuus on niin kuin kätketty siinä alussa. Siitä tykkäsin kovasti. Ilman muuta on selvää, että pientä lisähuolellisuutta olisi tarvittu niin kuin tekniseen suorittamiseen ja kuvaamiseen. Ja taustastorin tuntien, niin tämähän on tehty tietenkin yhdessä päivässä niin kuin muutaman tunnin aikana. Ja tuollaisessa lokaatiossa, kun ollaan portaikossa, missä niin kuin valo muuttuu koko ajan muuta, niin onhan siinä syytäkin tehdä nopeasti, mutta että tietty semmoinen huolellisuus vielä siihen tekniseen toteutukseen olisi ollut hyvä. Ja tykkäsin myöskin tosi paljon siitä ihan lopun siitä pienen pienestä teemasta, että kerrotaan niin kuin kiusaamisesta ja niin kuin porukan ulkopuolelle hylkäämisestä, joka tuli niin kuin superpienin keinoin, mutta se kuitenkin tuli sieltä läpi. Joo, mun mielestä se oli niin kuin, jos mä ajattelen sitä puhtaasti ikään kuin semmoisena tanssielokuvana tai tämmöisenä visuaalisena harjoitelmana, liikeharjoitelmana, leikkausharjoitelmana, niin sellaisena se on musta niin kuin tosi kiva. Ja semmoiset perusasiat, niin kuin joku liikkeen jatkuvuus ja se leikkauksen rytmi, niin ne oli jotenkin hienosti niin kuin suhteessa siihen musaan. Et siinä tuli semmoinen olo, että okei, tämä niin kuin rytmi niin kuin jotenkin hallitaan. Ja siis kuvauspaikan valinta, vaikka se on niin kuin yksinkertainen, mutta siitä oli käytetty niin kuin oli tehty monipuolisesti kuvia niistä portaista. Et ne oli niin kuin, ja sit oli oikein miellyttävä katsoa. Mutta sitten kun kuitenkin siihen selkeästi oli, mun mielestä siihen oli selkeästi niin kuin näillä tämmöisillä puvustuksellisilla signaaleilla, että niitä oli niin kuin vähän erilaisiksi niitä profiloitu näitä henkilöitä, niin siinä yritettiin myös kertoa tarinaa. Niin sitten astuu esiin tämä, että silloin niin kuin yhtäkkiä sitä alkaa lukea kaikkia merkkejä. Ja sitten kun siellä yhtäkkiä on välissä yksi mustavalkoinen kuva, niin miettii, että tällä on nyt, kun sitä on vain yksi, niin siinä on tosi iso painoarvo. Ja sitten mä jouduin sellaiseen niin kuin miksi-kysymysten luuppiin, että miksi joku otetaan ensin mukaan. Ja jos se on se sama, mä en ollut ihan varma, että onko se sama, niin miksi se sitten jätetään. Ja mitä tämä yksi, jolla oli pitkä meikka, mitä hän yhtäkkiä edustaa siellä ylhäällä. Sit mä jouduin askartelemaan aika, että kun selkeästi yritetään kertoa tarinaa, niin sitä katsojana alkaa niin kun kaivaa, että mikä tämä tarina on. Ja sitten mä huomasin, että mä ajattelin, että okei, olisiko tämä, mutta sitten oli joku tekijä, joku elementti, joka sitten taas, no ei se oikein voi olla se, koska jos tämä olisi tämä kiusaamistarina esimerkiksi, niin mikäs tämä musta hahmo sitten täällä on. No sitten mä päädyin siihen, että onko tässä niin kuin, että
että mulla on tämmöisiä kysymyksiä, että miksi yksi eka otettiin mukaan, sit se jätettiin. Miksi sille vaan vilkutettiin, kun sitä kiskottiin portaita, ja hississä oli kuitenkin se sama hahmo. Vai oliko se siellä hississä? Ja oliko se niin, että ensimmäiset tulevat viimeisiksi, että joku, joka jätetään, niin se onkin pääseekin huipulle sua ennen? Tai oliko se kuolema? Ja jos se on niin kuin... Ja sit mä tulin miettimään, että jos tarinallinen viesti oli, että kuolema tulee kumminkin ennemmin tai myöhemmin, että jos menee hissillä, niin se tulee nopeammin, ja jos menee rappuja, niin se tulee hitaammin. Niin että kun näitä vaihtoehtoja on näin paljon, joskus on ihan kiva, että tulkinnallisia vaihtoehtoja on paljon, mutta joskus se, siitä jää vaan semmoinen niin kuin vähän hämmentynyt olo, että tavallaan, että silloin se on kiva, että jos tavallaan saa paljon niin kuin väkevästi aineksia tulkinta A-han tai tulkinta B-hän, mutta että mulle jäi nyt vähän semmoinen, että mä en ollut niin kuin ihan varma, että oliko haluttu, että mulle jäisi tämmöinen niin, askare joo, päähän. Kyllä mä kiinnostin sen kuolemahahmon, joksi mä nyt tulkitsin, että se on niin kuin viikaten nainen, niin sen mä olisin jättänyt pois. Mm. Ja sitten ehdottomasti se yläkulmakuva sinne alaportaisiin, missä tyttöä raahataan, niin se olisi pitänyt olla myös värillinen, koska se tavallaan mustavalkoisuudesta tulee se meidän koodatussa päässä se, että se on muistikuva, takauma. Sillä, että se on takauma tai muistikuva, ei ole mitään merkitystä tossa, vaan ne voi hylätä sen tällä hetkellä niissä portaissa juuri nyt, ja se hylkäämisen juttu on tärkeämpi kuin se, että se on menneisyyttä. Tämmöisiä pieniä juttuja, mutta tietysti itse en ehkä siihen kerrontaan nyt sillä tavalla sit kiinnittänyt huomiota, koska se oli kuitenkin niin vähän fiktiivinen. Mutta se pitää vielä sanoa, että noin nopeasti tehdyssä jutussa, joka on tehty ilmi selvästi muutamassa tunnissa, niin siinä on ollut kamera hyvissä paikoissa. Joo, ja mulla on just eteen. Et tosi niin kuin kiva ja hyvin rullaava teos, jos ei liikaa mieti. Niin, nimenomaan jo. Fiilis pohjalta. Joo. Mutta et jos haluaa kantaa niin kuin, jos haluaa kertoa niin kuin jonkun tarinan, niin silloin vaan pitäisi vielä tarkemmin miettiä, että mitä näytetään, miksi näytetään, minkä verran näytetään, että miten niitä palasia sitten, että hyviä palasia. Niin sit jos haluaa täsmentää sitä viestiä ja fokusoida sitä viestiä, niin sit näistä hyvistä palasista pikkusen valikoida, että mitkä niistä otetaan ja mitkä jätetään käyttämättä. Joo. Tehkää lisää hyviä tanssielokuvia.